mikä siitä sitten? Sudi. Älä nyt sudi. Hyvä, iskee. Niin paljon tehoja alkuun, että se vähän sutasi, se vähän hävisi tuossa alussa. Joo. Joo, älä poli enää, se otin häikän jostain. Vuosiksi meni. Meillä oli meinaa vähän ongelmia äsken tämän kanssa, mutta toivottavasti että saadaan tää hiitti vedettyä. Kumpi kävi kovemmalle, mies vai tietokone? Näköjään tietokone. Tästä on hyvä lähteä. Hyvät tasoitukset.